No niin, tervehdys Jyväskylän ammattikorkeakoulusta. Me ollaan tässä Pertin kanssa vähän keskustelemassa meille tärkeästä rekrytoinnista, joka liittyy hyvinvointiyksikön uuden instituutin johtajaan. Minkälaisesta tehtävästä tai mistä oikein on kysymys? Joo, tervehdys vaan hyvinvointiyksiköstä ja on meille valtavan tärkeästä tehtävästä kyse, että tällä hetkellä sitten ollaan keskellä organisaatiomuutosta, jonka pitäisi olla sitten meillä valmiina 15.8. mennessä niin kuin päärungoltaan. Ja nyt sitten meillä on uusi instituutti muotoutumassa, jossa on vahvasti terveysala ytimessä, eli sairaanhoitajakoulutus englannin kielellä, suomen kielellä, kätilökoulutus, valtavan laaja kasvava tutkimus-, kehittämis-, innovaatiotoiminta sekä suomen kielellä että englannin kielellä ja koulutusvientiä Kiinaan ja laaja palvelutoiminta. Tämmöisestä kokonaisuudesta on kyse ja sinne muodostuvaan instituuttiin haemme nyt johtajaa. Miten isosta uudistuksesta meillä on kysymys? Siis hyvinvointiyksikköhän on meille keskeinen toimija, jossa ollaan yksi Suomen suurimmista alan kouluttajista itse asiassa ja siellä on ennestään jo tälläkin hetkellä monenmoista toimintaa, niin onko täysin remppa menossa vai mitä on tapahtumassa? No ihan täysremppa ei ole menossa, sillä ei ole tarvetta ja pitää olla tarkka, kun jos katsotaan meillä vaikka viime vuosien tuloksentekokykyä niillä ammattikorkeakoulun mittareilla, niin äärimmäisen hyvin on suoriuduttu. Meillä on yli 200 ammattilaista koko yksikössä. Tällä hetkellä terveysalalla semmoinen 60 kovaa osaajaa. Mihin se nyt muotoutuu sitten uusi instituutti, niin nyt seuraavat kuukaudet näyttää ja varmaan tietyllä tavalla uusi valittava instituutin johtaja pääsee myös oman sormenjälkensä siihen laittamaan. Joo, tämä on kyllä mielenkiintoinen ulottuvuus, että kun haet, niin mietipä sitä, että aika harvoin tulee työelämässä ehkä sellaista todellista tilannetta, että pääset rakentamaan työpaikkaasi. Ja tässä oikeasti vähän semmoista tilannetta tavoitellaan. No, minkälaista ihmistä me niin kuin viime kädessä haetaan? No kyllä, tietyllä tavalla moniosaajaa haetaan, tietysti tietyllä tavalla pohjalla varmasti on hyvä laajasti sosiaali- ja terveysalan tuntemus. Mistä tulokulmasta siihen tullaan, niin se ei välttämättä ole niin kuin aivan eksakti. Talousjohtaminen pitää olla hallinnassa, puhutaan asiantuntijoiden johtamisesta, ihmisten johtaminen pitää olla hallinnassa, kansainvälisyysosaaminen, kielitaito ja niin poispäin. Siinä on semmoisia elementtejä, joita tulevalta instituutin johtajalta varmasti vaaditaan ja on eduksi siinä tehtävässä. Ja koko hyvinvointiyksikköhän on merkittävä tutkimus-, kehitys-, innovaatiotyön toteuttaja kaiken muun, siis koulutustehtävän ohella. Ja se on toki niin kuin tärkeä rooli. Hyvinvointiyksikköhän on itse asiassa, kun miettii sosiaali- ja terveysalan kokonaisuutta, niin sehän on tosi laaja-alainen. Mitäs kaikkea meillä on yksikön sisällä tämän ikään kuin tukemassa tätä uutta instituuttia, jonka ytimenä tulee olemaan se terveysala? Joo, siis tämän hetken rakenteessahan meillä on reilu 200 ammattilaista koko yksikössä töissä ja nykyiset tulosalueet on tämä terveysala, johon nyt haetaan sitten muotoutuvaan uuteen terveysalaan, mikä se sitten onkaan, niin instituutin johtaja. Sitten meillä on kuntoutusinstituutti, meillä on musiikin tulosalue, TKI-toiminnan, tutkimus-, kehittämis-, innovaatiotoiminnan tulosalue ja sitten on uusimpana, tuorempana Likes, joka integroitui JAMKiin reilu 2 vuotta sitten. Että semmoisella porukalla tehdään töitä maakunnan ja Suomen ja koko maailman hyväksi. Joo, tämä kirjo on kyllä laaja, kun ajattelee, että siellä on tavallaan tästä liikkumisesta musiikkiinkin, joka on siellä suomalaisella musiikkikampuksella ja koko tämä muu siellä joukossa. Että kyllä tässä tarjotaan aikamoinen ympäristö ja tuki ja näkymä myös tuon uuden instituutin johtajan tehtävän kautta koko niin kuin hyvinvointi- ja sosiaali- ja terveysalan kenttään.
Joo, kyllä vaan, että varmaan niin kun, jos ajatellaan koko niin kun hyvinvoinnin nurkkia, niin jääköhän sieltä paljonkaan puuttumaan edes niin kun JAMKin repertuaarista, saatikka sitten, kun otetaan ne vahvat verkostot, missä työtä tehdään. Et yksi itse asiassa varmaan niin kun semmoisen meitä kiinnostaa, että minkälaisia verkostoja tuleva instituutin johtaja voisi tuoda meille tullessaan, ja se kyky ja halu työskennellä verkostoissa on varmasti yksi niitä kriteereitä, mitä tullaan sitten haastatteluissa kyselemään. No mitä sä ajattelet, että tietysti jos miettii suomalaista yhteiskuntaa tai vaikka mitä tahansa yhteiskuntaa, niin tämä niin kuin sosiaali-terveysala on aikamoisten haasteiden edessä. Tänä päivänä tulee aika negatiivistakin ikään kuin informaatiota ja keskustelua hyvinvointialueista, jotka tietysti uusina organisaatioina on ison tehtävän edessä. Niin mikä on se meidän ikään kuin panos tähän, voisiko nyt sanoa sitten suomalaisen tai ylipäätänsä hyvinvoinnin edistämiseen sosiaali- ja terveyssektorin kautta koko yhteiskunnassa? Joo, hyvä kysymys, ja kyllähän me ollaan jo niin kuin meidän perustehtävien kautta siellä. Että jos ajatellaan meillä niin kuin kaiken kaikkiaan sote-tutkintoja tulee työvoimapulasta kärsivälle alalle niin lähes 400 per vuosi. Just. Valtavan laaja tutkimus-, kehittämis-, innovaatiotoiminta ja palveluliiketoiminta. Et tietyllä tavalla siinä muutoksessa ollaan mukana, ja mun mielestä nyt se JAMKin muotoutuva strategia, ratkaiseva yhteisö toimii tässä erittäin hyvin, että eihän me olla ulkokehällä vaikkapa hyvinvointialueiden ikään kuin rahoituskriisistä tai kriisistä tällä hetkellä, vaan siellä sitten ratkaisevana yhteisönä osana ratkaisemassa sitä, että tilanne on parempi tulevaisuudessa. Toden totta, ja tavallaan juuri se, että yritetään mennä varmaan ratkaisuiden kautta, ja tässä tämä terveysalan ytimen ympärille muodostuva instituutti ja sen johtaminen varmaan on ihan avainasemassa. Mutta hei, onko niin, että nyt me kohta innostetaan toisemme hakemaan? Tämä vaikuttaa niin mielenkiintoiselta. No niin, kaksi kilpailijaa tässä. Niin, aivan. Ehkä perusviesti kuitenkin on se, että jos tunnet kiinnostusta alan, sosiaali-terveysalan, erityisesti terveysalan kehittämiseen ja ikään kuin sitä tukevan rakenteen kehittämiseen tässä Jyväskylän ammattikorkeakoulun kontekstissa, niin osallistu tähän hakuun, että se, minkä me lupaamme, on avoin asiallinen prosessi, jossa etsitään jälleen kerran sitä, että miten löytyy hyvä yhteensopivuus ikään kuin tämän tehtävän ja persoonan välillä. Kyllä vaan, tuossa oli erinomainen hissi- tai porraspuhe, niin kuin me liikkuvassa yhteisössä nykyisin sanottiin. Näin.